No niin, tänään me pelataan kivaa peliä, eli me pelataan ja, ja ei nussita oravia. Ja, ja, ja ei nussita oravia. Ne saa olla rauhassa luonnossa. Ja 3v3 pentaan oli. Ja anteeksi, voisitteko pitää turvan kiinni? Tästä ensimmäisenä ennen kuin turnaus alkaa, niin voitte nähdä kuinka hyvä minä olen tässä pelissä. Ja nythän se alkaakin jo, minun pitää mennä paskalle, ei kun Mutta sitten voimme todeta, että minun Octaneni on hienompi kuin Juhon mummo. Ja jos tämä... jos tämä video... jos tämä video saa kaksi näyttökertaa ja 2 likeä, niin minä teen uuden. Nämä ovat aivan täydellisiä videoita. Vallahjeiden pääsee elämään. Hetkinen, tässä on jäämappi, mutta... Hetkinen. Oho, normipallo. Siis miten tuo jääkiekko meneekin tolle? Eiku bitch! Ei, bitch ass! Vallahjeiden pääsee. Ei, ne saat ihan vitun kuljurunkkali. Jumpi-jami! Tässä oli hyppiä vähän vittuna. Hyvä. Ai joo, mä sain shoton goali. Mummot aiheuttaa ruuhkaa. Hiela, hei! Mummo se paninussi. Sitten se laittoi sukat pois ja lasit auki. Jerry Hakala, että gmail.com osoite on Kauhajärvi. Tuo on... Laitota paskaa! Saatana liitoulla. Mä voisin mennä pedailee, mut en voi mennä hekoilee. Mummo te pakkelee pappajaa. Mun mummolla vaasilla oli ongelmia mun äitin kaa. Äijä, toi ei oo aikuisystävällistä sisällä. Joo, forfeit. Forfeit, Jelly. Jelly forfeittaa tai tää video ei mene julkiseksi. Joo, chatti sekas. Joo, tehdäänpä näin. Me hävisimme tosiaan ekalle roundilla, mutta sille ei voi mitään. Me näemme 6. tai 7. jaksossa. Se on Jukka Hildénin pallon